Tässä on Kimi Guitar Audio Solutionsilta ja mulle on tullut Instagramin kautta jonkun verran kyselyitä tästä Costellon laudasta, niin mä ajattelin, että mä kuvaan tällaisen videon, niin selviää sitten kaikki kysymykset yhdellä kertaa. Eli tämän laudan ideana oli nyt se, että Costello siirtyy vahvistimista Quad Cortexiin, tai nupeista, täälläkin on myös vahvistin, mutta nupeista pois Quad Cortexiin. Ja käydään läpi vaikka tämä signaaliketju tähän alkuun. Eli kitara tulee sisään Shuren GLXD16 langattomaan, josta se sitten menee tänne Quad Cortexin ykkösinputtiin. Sitten täällä on myös input 2 siirretty tämmöiseen paneeliin täällä laudan takana. Eli input 2 on myös käytössä. Jos tää menee rikki tai tarvii vaikka joskus mennä kaapelilla sisään, niin se onnistuu sitten input 2 ilman, että tarvii irrotella piuhoja miten laitteesta. Sitten Quad Cortexin jälkeen signaali hajaantuu täällä laitteessa kahteen stereopariin, tai siis kahteen signaaliin. Se menee, täältä lähtee Out 3.4 lähtee Left Right, mikä menee Seymour Duncanin Power Stage 100 stereopäätteeseen. Ja sieltä se jatkaa matkaa sen päätteen outputeista tänne takana olevan paneelin Power Amp Out jakkeihin. Eli se signaali on semmonen, mikä sitten on vahvistettua ja se lähtee tästä suoraan lavalla oleviin kahteen Englin 412 kaappiin. Eli se on se signaali, mikä soi lavalla. Ja sitten täältä lähtee Out 1 ja 2 XLR lähtee suoraan tänne paneeliin. Ne menee FOHiin. Eli ne on sitten se soundi, mikä tulee PA:sta yleisölle. Eli tässä on nyt yksi signaali tulee sisään, mutta täältä tulee 4 kaapelia ulos. Eli 2 menee FOHiin ja PA:han ja kuunteluun. Ja sitten tämän Seymour Duncanin kautta tulee yksi left-right signaali, mikä menee sitten lavalla oleviin kaappeihin tuoden lavamökään. Sitten muuta täällä on. Tänne tulee virta, tulee Powerconilla. Se voidaan siis laittaa tässä päälle. Ja sitten täällä on tämmönen MIDI board in leadin vielä. Tämän laudan ideana on se, että tää lauta tosiaan elää niiden Englin kaappien päällä, joko lavan takana tai sitten jossain siellä sivussa, mutta tää lauta ei tule tulemaan niinku lavan eteen jalkoihin. Eli sitä ei juurikaan poljeta, se vaan asetetaan sinne paikoille ja sitten sinne lavan eteen tulee tällainen pikkulauta, missä on Morningstarin MC3 MIDI-pedaali. Tänne tulee sisään MIDI ja 9 volttia DC:tä. Ne kaikki tulee sisään tämmöisen yhden 5-pinnisen XLR kautta. Se kaikki tapahtuu tällaisella yhdellä tosiaan erikoiskaapelilla, mikä on tehty tähän. Eli 5-pinninen XLR, missä kulkee MIDI-signaali ja DC-virta tälle Morningstarille. Ja se on ohjelmoitu niin, että näytetään se. Eli täällä takana on MIDI board in. Piuha menee siihen kiinni. Ja sitten kun se toinen kytketään tänne kiinni, se myös samalla sit asettaa tämän Quad Cortexin oikeaan tilaan. Eli tää on nyt aukesi tämmöisellä tehdaspresetillä. Tää on ihan, tai siis siinä missä tää aukeaa, kun tää tulee paketista. Eli tää on uusi Quad Cortex, mitä ei ole ohjelmoitu. Niin. Sitten kun kytketään tämä kiinni, niin kohta alkaa, kun se herää, niin alkaa noin. Eli nyt se siirtyy pois sieltä tehdaspresetistä, avaa käyttäjäpresetin 1A, avaa sen skene-moodissa ja valitsee A-skenen. Eli tää on nyt se, mitä tää tekee sitten automaattisesti tää laite käynnistyttyään. Ja sitten täällä MIDI-ohjaimessa on ainoastaan 2 kytkintä käytössä, komppi ja liidi. Se vaihtaa 1A-presetin
A- ja B-skenen välillä. Ja sitten tää ylin nappula vaihtaa virittimellä ja pois. Eli kaikessa yksinkertaisuudessaan se on se, mitä tässä niinku laudassa tapahtuu. Langattamalla sisään Quad Cortexista vahvistimet, vahvistinsoundit ja IR tulee mukaan siihen signaaliin, mikä menee tänne stereo XLRään ja sitten tähän Out 34, mikä käy dunkkarin kautta. Siihen tulee pelkät ne nupit tai nuppimallinnukset tai kapturet. Ja sitten se saa täältä vahvistuksen, se menee kaiutin kaapelia pitkin tonne ja sieltä kaappeihin. Eli vaikuttaa ehkä monimutkaiselta kaikki ne nappuloineen, mutta käytännössä se on 2 soundia ja 4 ulos tulevaa signaalia. Sitten täällä on vielä yksi erikoisuus, mikä oli Kostin toive, eli ledit. Kaikki saa tosiaan virran tuosta Sioxin DC7. Siitä menee 4 lähtöä Quad Cortexiin, 1 tonne MC3 sinne lavan eteen midille, GLXD ja sitten myös tää ledit saa virran tästä. Siinä. Jos tulee lisäkysymyksiä, niin saa laittaa viestiä.